Minun on vaikea selittää henkilökohtaista uskoani. En kuulu kirkkoon, en mihinkään karismaattiseen seurakuntaan, vaikka mulla on paljon tämmöisiä kontakteja. Minä tiedän, että Uusi testamentti kaikkine sisältöineen on totta, vaikkakin Jeesuksen oppi on osittain salatiedettä ja länsimainen Jeesus-käsitys syntyy aika paljon apostoli Peevelin uskosta. Hänen kirjeissään alkuseurakunnille on niin kauhean kiinnostavaa sisältöä. Mitä Jeesus opetti opetuslapsille, sitä emme tiedä. Suurille väenpaljouksille hän puhui allegorisesti, eli vertauskuvauksellisesti. Sisäpiirille, eli nämä 12 olivat insiders-porukkaa, mutta opetuslapsia oli sitten kuitenkin paljon enemmän. Mutta taivaan valtakunnan avaimia jaettiin sitten ihan vain muutamille. Uutta testamenttia lukiessa huomaa, että opetuslapset aika usein ovat ymmällään, että ja kysyvät Jeesukselta, että mitä tämä nyt tarkoittaa, tämä ja tämä. Vuonna 76 vähän inttiä, mulla oli jonkunlainen kriisi elämässä. Etsin uutta suuntaa, olin lopettanut keihään heittämisen ja semmoisen ylenpalttisen urheilun takia lukio jäi kesken, jäin aivan tyhjän päälle. Luin Raamatun, etsien siitä etupäässä Erich von Dänikenin innoittamana Vanhasta testamentista ufoja ja parapsykologisia ilmiöitä, joita siellä toki on. Nyt viime talvena luin Raamatun toistamiseen jälleen kerran. En tiedä, nyt ei ollut kylläkään mikään kriisi. Kai. Se oli Jehovan todistajien käännös. Mulla on yksi ystävistäni on Jehovan todistaja. Sain häneltä tämän kirjan, jonka tarkkaan luin. Lisäksi mä luin viime talvena mormonien kirjoja. Palaan näihin aiheisiin ja myöhemmin. Ja myös jonkun verran koitan selvittää, mitä Jeesus todella sanoi. Se onkin sitten kova juttu. Ihan pakko on nyt kuitenkin antaa vähän maistiaisia, mitä fariseus kirjan oppinut Mattila on löytänyt sieltä mustasta raamatusta. Minulla on kyllä hyllyssä musta raamattu. Mutta se on ihan toinen teos kuin nämä. Siis hän on mustakantisia. Tänä perkele saatana kaikki raamatut. Minusta se on vähän huono väri. Se on Black Sabbath. Joo. No niin, Vanha testamentti, siellä on niin hirveästi materiaalia. Mutta mua henkilökohtaisesti on kiinnostanut arvoitus, mitä olivat Urim ja Tummim. Urim ja Tummim. Niitä säilytettiin liiton arkissa. Ja minä uskon, että liiton arkki on vielä olemassa. Puhutaan, että se olisi Etiopiassa. Sitä on etsitty kovasti.
Ei se kylläkään mustanaaminen pääkalloluolassa ole, vaikka siellä kaikki muut herkut löytyy Graalin maljasta lähtien. Joo, nimittäin törmäämme tähän uurimiin ja tummimiin sitten 1800-luvulla Amerikoissa, kun Joseph Smith-niminen kaveri enkeli Moron opastamana löytää metallilevyjä ja uurimin ja tummimin, joiden avulla hän sitten käänsi Mormonin kirjan. Ja sitten ne kätkettiin takaisin maanpoveen myöhempien aikojen kristittyjä varten. Siellä on opin ja liittojen kirjassa mormoneilla aivan upea Abrahamin kirja, joka väitetään, että sen olisi vanhan testamentin patriarkka Abraham kuva piirtänyt papyrykselle. Minä olen sitä kovasti tutkinut. Ja palaamme aiheeseen. Nyt syrjähti nimittäin tuonne mormoni puolelle. Mulla on lapsu Norrinen, yksi parhaita kavereita oli mormoni. Ei, hän oli ihan normaali mies noin muuten, mutta kuului vanhempiensa myötä mormoniseurakuntaan. Mutta siis liiton arkki. Mikä ihmeen Urim ja Tummim vaikuttaa enempi kaukosäätimiltä, mutta se liiton arkki oli siinä on arvoitusta kerrakseen. Sanotaan, että siellä nyt säilytettiin niitä kivitauluja, missä oli 10 käskyä Jumalan sormella piirrettyjä, mutta siinä oli kummallisia juttuja, että se kannattaisi jokaisen itse lukea vanhasta testamentista. Mutta siinä oli joku se sähkölataus, kun siinä piti olla tietyt suojavarusteet niillä, jotka tätä kantoivat. Ja sen avulla saatiin yhteys Jumalaan. Tämä rupeaa kuulostaa jo nykytekniikalta, että sen arkin niin, tuntuu jo vähän siltä, että ne olisivat kaukosäätimet, joo, vähän kehittyneemmät, jos siellä pystyy tekemään käännöstyötä. Kohta kyllä Google-porukat kyllä oppii tekemään semmoisen uurimia tummimille, jolla voi viivakoodimaisesti kääntää mitä hyvänsä tekstiä. Joo, noin. Mitähän nyt piti kertoa, en tiedä, kun on niin laaja tämä alue. Taitaa olla parempi tällä kertaa lopettaa tähän ja ihmetellä, että onko mulla nyt pyhimyskehä pään päällä. Vai onko se aura? Sunta Sundström, tuo selvänäkijä ja eeteriruumiin havaitsija, katseli minun auraani vaaleita seinää vasten Hämeenlannan parapsykoottisen seuran kokouksessa, tai oikeastaan ennen sitä kokousta, kun hän ei nähnyt mun siinä eetteriaurassa mitään kummallista, mutta kysyi, että oletko sinä opettaja? Ja minä olin kuin Saara, että vain naurahdin, että en ole, mutta miksi Saara nauroi? Saara nauroi sen takia, että kuukautiset olivat jo ajat sitten päättyneet, ettei hän voinut tulla raskaaksi. Mutta niinpä vaan tuli. Joo, tätä mä voisin lasketella tuntitolkulla, mutta joo. No niin, kiitoksia seurasta. Vaikka mulla on semmoinen kummallinen tunne munaskuissa, että kukaan ei tätä tule kuulemaan. Moi!